vaan Suomen kansa. Mä oon Jukka Rasila, TV:stä tuttu kuminaama. Muistat mut varmaan, kun tunnustin, ennustin, oli pahempaa luvassa. Olin nuorten kanssa pahassa pulassa. Nyt on taktiikkaa, mulla on tekniikkaa. En oo eilisen teeren poika, mä suojaan ja niittaan. Sit kun on aika, mä oon valmis. Teen mitä tarttee, revin aina vai halki. Se on Wiki Baby in the house. Viime kauden toiseksi parasta pääos. Jätäksen reikä naama, Juri Kakka, Vampi Baali Maalta ja Jone Riksusta. Mä oon valmis nyt ihan mihin vaan, mitä ohjaaja ikin saa. Mielen omassa pääkopassaan, anna tulla vaan, kokeillaan. Teatterikoulun opella framille meitsit onnistaa. Hei vaan, mä oon Iina Kuustonen, 26V, kaunis ja kultanen. On tutun kuulonen, ku Anssi Kukkonen, mut nousee ukkonen, jos alat kukkoilee. Nyt kaikki kuulolla, ku alan hommiin. Seniori tulee pääty takakonttiin, se vaan on niin, ku vedän roolii. Toistelu ilme päälle, mä huudan okei. Puolitoista tuntia suora lähetystä. Se tietää hiko muu eikä mitään käsitystä, mitä milloinkin tapahtuu. Lauantai-iltasi katsi kato kuka tippuu. No mun ei tarvitse varmaan edes kertoa kuka mä oon, kun kaikkihan se tietää viime kauden voittaja on. Mä oon nuori ja komee, lisäks päästäni nopee. Meikän ikä loppu sukupolvi uhaksi kokee. Löytyy bokserit, aamutohvelit, CD, keittokirja, tortun kostutin. Jos haluat menestyy, ota malli. Nyt jengi liittää jonoks asti potturalliin. Onneks on huija, kun huijat pitää yhtä. Just niinku viimeks, mä en oo tyhmä. Mulla on ässä hihas ja blondi vitsit lahkees. Rap battlein voittais, katsotaan kel riittää lahkeet. Mä osaan impro ja osaan myös laulaa. Ei kyllä lupa menestyy, mut sale pääsee nauraan. On uus sääli, joten anna mulle breikki. Mä kohti hieno heiti, en oo todellakaan sulle baby. Uutta verta ja uusia naamoja. On napa piri hero, en pelkä siis kaamosta. Enkä sitä, et mitä tehdä, mitä pitää. Heitä löylyy vaan lisää. Tuutte näkemään, miten näin jonnot alkaa pätemään. Kun nykyään ei tiedä, miten kätellään. Me vanhat kävellään, nuorten yli tosta vaan. Ei pääse kostamaan, kun nopeasti ne kolkataan. Putous, puolitoista tuntia suora lähetystä. Se tietää hiko muu, eikä mitään käsitystä, mitä milloinkin tapahtuu. Lauantai-iltasi katsi kato, kuka tippuu. Se on K-R-I-S-T-A, joka tulee tiputtaa, kaikki muut niputtaa. En anna sääliä, mä tulin voittamaan. Kun palaa käymi, tervetuloa koittamaan. Vaikka on misu, ei kansi hämääntyy. Tää tyttö osaa jipot äkkiä, se takki kääntyy. Ja sit kun kääntyy takki, heilahtaa myös tukka. Sit kun alkaa räppi, matsi antaa tulla. Mä oon ollut kuuluisa jo tosi monta vuotta. Sen takki en aio aikasi pudottaa. Aion voittaa, sano kuka mitä vaan. Löytyi feimiä ja montaa eri valuuttaa. Lähti tukka ja putos pikku takki. Löytyi tilalle oma sisäinen lapsi. Nyt varoituksen sanan kande varautuu. Koska tän lapsen suusta raikkuu totuus. On ollut ykkösellä, kolmosella, teatterissa, DVD:llä, firmabileissä. Muistat sä toisin kuin ton Jaakko Saari luoman, sen vanha maari kuoman, piti sanoa barbaari toukan. En halu kerskuu, mut on vaan paras. Mitä eilen tapahtui? Aamulla oli kynsilakkanavas. Ja tuutte näkemään, lupaan jo etukäteen, mä tehdään teille paras show. Show, show, show.